Jami Kauppi, nyt on tuota hetken aikaa kulunut kauden päättymisestä. Minkälainen sellainen yhteenveto päävalmentajalta nyt tuosta menneestä kaudesta? No täytyy sanoa sillä tavalla, että joukkueen asettama tavoite oli päästä playoffeihin ja sitten siellä, miten pitkälle rahkeet riittää, niin, niin toki tutohan oli aivan äärettömän kova vastus, mutta, mutta lyötiin todella hyvin niin kuin vielä kampoihin tuolla joukkueella, mikä sitten loppukaudessa meille jäi kasaan, niin pojat kyllä ylitti itseensä ihan, ihan äärettömän hyvin, että sillä se ihan hyvä maku jäi ja on kauheasti tullut palautetta siinä mielessä, että hyvin löytiin tutolle vielä rattaisiin vähän semmoista hiekkaa, että, että, mutta nämä on niin pienet nämä systeemit ja me mentiin nyt tällä kertaa vähän ja katsotaan sitten seuraavaan kauteen. Nyt sitten uusi kausi siintää jo silmissä ja tänään ensimmäistä kertaa tonne jäälle tota, minkälaisin miettein nyt sitten uutta kautta rakentamaan. No nythän on ihan selvä semmoinen tapahtuma vaan meille, että on otettu yhteyksiä meidän suuntaan ja ketään me ei olla kutsuttu paitsi, että sitten on kerrottu, että tämmöinen tapahtuma on, että pääsee antamaan näyttöjä ja katsotaan, kuka meidän saplunan sisään sitten mahtuu ja, ja, ja hyviä pelaajia, nuoria pelaajia varsinkin on, on niin kuin tyrkyllä, että, mutta ne on aina sitten iso juttu, että otetaan sitten oikea kala sieltä verkkoon tai saadaan verkosta vielä pois niin mitään tota nimiä yhtään mainitsematta, niin minkä tyylisiä pelaajia kiekkovantaa hakee ensi vuoden jengi? No, sehän on kaikki auki, mitä tuolla nyt näytetään, että, että, mutta nuoria, nälkäisiä ja semmoisia tavoitteellisia pelaajia, joilla niin on iso himo mennä eteenpäin. Onko vielä yhtään ehditty miettimään valmennuksen taholta sellaista suurempaa teemaa, että millä sitten tuohon tulevaan kauteen lähdetään valmistautumaan? No ei selleen isompaa teemaa vielä että se nähdään sitten, kun joukkue muodostuu ja onhan toki meillä on tehty jotakin sopimuksia, että maalivahtiosasto on, on valmis. Ja, mutta se on, nähdään sitten siitäkin, että, millaisia pelaajia nyt tulee, että kyllähän me tullaan sen nuorekkaalla ryhmällä menemään eteenpäin Miten sitten ihan aikataulullisesti, niin mites paljon tässä kesäaikana on treenejä, varmaan jonkun verran jätkille lepoakin annetaan sitten. No joo, nyt on levätty reilu kuukausi ja mennään, mennään sitten tuosta toukokuun alusta niin sinne juhannus, juhannusviikolle ja sitten pelaajyhdistyksen puitteiden mukaan viiden viikon tauko pitää pelaajistolla olla, niin sitten aloitetaan heinäkuun toiseksi viimeisellä viikolla. Kiitos tästä. Onko mitään terveisiä, mitä haluat vielä loppuun sanoa? Pyytäkää kalaa.